Jahas, ja tervetuloa 7 sillan rynkytykset videolle. Tässä on matkalla Haukiputaalle. Meillä on siellä itse asiassa näköjään tunnin päästä pitäisi olla siellä Nesteellä tankkaamassa ja tekee muita lähtöhommia ja sitten 11 on lähtö. Mutta no, tässä on nyt jonkun verran matkaa. Just vasta lähdin kotoa ja tunti aikaa tasan. Että ei ihan hirveän paljon parane kyllä tässä nyt niinku kikkailla tässä matkan varrella. Tuonne Raitotielle ajattelin päästä kuitenkin soraa pitkin ja siitä sitten sehän menee se Raitotie niin sitten sinne Haukiputaalle asti, niin sitä pitkin seuraillaan. Ei tarvitse tuota motaria kuitenkaan ajella. Mutta ei mitään, lähdetään kattoo millaisen reitin sinne on herrasväki laittanut tai tehnyt ja suunnitellut. Itellähän on toi polvi on edelleen niinku semmonen pingispallon kokoinen patti siinä, niin tää polvisuoja ei ihan oo semmonen parhaimman tuntunen, mutta ei kai se auta, se on nyt siinä ollut se 3 viikkoa kohta, niin pitää vaan niinku pikkuhiljaa yrittää mennä ja katsoo nyt, että meneekö, jos se menee pahemmaksi, niin sitten pitää pidempää taukoa, mutta käydään nyt ajaa tämmönen tapahtuma, kun semmonen on meidän järjestetty. Ei viitti jättää välistäkään, kun on tämmönen mahtava syksyinen ilma, 22 on luvattu lämpöä. Aika harvoin syksyllä on tämmösiä kelejä ja mahdollisuuksia käydä ajelemassa vielä, niin näin hyvissä keleissä. Sitten sitä vesisadetta kyllä riittää myöhemmin, niin silloin ehtii vähän lepäileekin. Mutta ei mitään, lähdetään kattoo mitä Haukipudas tuo tullessaan. Se on sitten tankkaukset suoritettu ja lähdetään niin sanotusti oikealle lähtöpaikalle. Meillä oli tässä vaan 4 kaveria tässä näin käytiin tankkaamassa ja sitten niin nyt lähdetään tonne oikealle lähtöpaikalle, mikä on tuossa ihan vähän matkan päässä. Sinne tuli noin muut, joilla on sitten bensaa jo omasta takaa tarpeeksi. Jaha, ja sitten me lähdetään. Mennään kattoo mitä täältä on tarjolla meille. On se kyllä mukavaa aina tulla tälle itekin ajelemaan, että ei tarvitse miettiä järjestelyä. Tulee vaan paikalle ja nauttii päivästä. Meikäläisen nämä lasit on just ostin uudet tälle sykkeväälle, niin nyt on kyllä niin naarmulla tää linssi, että hyvä, että mitään näkee kun vasta aurinkoa ja sen verran se tulee tuo aurinko tuolta alhaalta vielä.
ihan hyvä. Melkein pistin pitkähihaisen verkkopaidan päälle, kun ajattelin, että jos on kylmä, niin nyt tuntuu, että saisi olla lyhythihainen päällä alla, mutta se on mulla tuolla laukussa, voihan se vaihtaa sitten, jos tuntuu, että menee liian kuumaksi. Saa nähdä mitä polvi tuumailee. Tässä se joutuu pieneen tämmöiseen tällaiseen testiin. No niin, lähdetäänpä kattoo, onko hevoset saatu pois tieltä. Pidettiin tossa heti semmonen vartin tauko, että varmasti ehtii hevoset tästä eestä pois. Tää kaikkien harrastajien harrastaa, niin tässä semmonen kiire ole. Onkohan täällä vettä tiellä, kun tää monesti on semmonen kohta, mikä vähän tulvii, mutta voi olla, että nyt ei oo ollut sen verran kuivaa. Joo, ei tässä. No tässähän se just on yleensä ollut se vesi, jos sitä jossain on. Siinä on jonkun letku jäänyt tuohon. Letkä. Tämä taitaa olla nyt silta numero 2. Ruskan värejä puskemaan jo tännekin. Mulla oli ajatus, että olisi ehtinyt käydä siellä Niekkatunturilla joku viikonloppu tässä vähän ruskaa katsomassa, mutta voi olla, että se jää sitten tekemättä. Pitkä on letka, mutta mukavaa on ollut kyllä. Kyllä ajohommat on semmosia parasta, mitä voi tehdä housut jalassa. Oi, tossakin lähti tonne tommonen selkeästi hyvän näköinen pisto tuossa linja-alla.
Tuossa oli, että hirviää voi olla liikkeellä, mutta ei onneksi ole vielä näkynyt ainakaan, että ja ollaan saatu ilman ajella. Kierroksia sopivasti, niin pysyy hirvet loitolla. Joo. Siinä on, lasketaanko sillaksi? Ehkä se oli 3. silta nyt. Siltaa. Kerätty 7. Jos toi laskettiin, en tiedä. Aloitetaan, saadaanko me se 7 täyteen. Kyllä tossa Ville mietti, että ei se välttämättä pidä paikkansa se 7, mutta tää aika monta kuitenkin. Nyt päästiin erittäin mielenkiintoisen näköiselle pätkälle. Tässä on vielä ihan joku tietiekin. Että tää on. Hei. Joku on tähän tämmösen tien rakentanut ja sitten on todettu vissiin, että ei tänne kukaan halua muuttaa. Sanottiin, että tässä alkaa joku vähän ankarampi tetsausvaihe nyt sitten. Mennään kattoo, millainen pätkä täältä löytyy. Ainakin keppejä on heti eessä sille, että läpi meinaa päästä. Oho. Nyt on ite tässä niinku ei näe, että onko täällä jotain alla. No, ei kai täällä mitään isompia ainakaan. Aha. Siinä oli semmonen sopivasti väli vapaa saa päälle, kun meni tosta. Oli kyllä reilun kerhon startti tästä, kun porukka lähti, niin paljon tuo turvetta heitettiin kaikkien naamalle. Että no, sattuuhan sitä, ei sitä hoksaa, mitä siellä takarenkaa takana on. On ihan kyllä hyvää reittiä pojat kyllä löytänyt tähän. Täytyy sanoa, että kelpaa. Oi saatan, miten se tolleen? Sattuko jalka? Sen takia sitä itekin ajaa mahdollisimman hissuksiin vaan kaatumisia vältellen.
Että ei käy sitä, että tuo oma polvi tai selkä menisi uudestaan. Tää mennä mahdollisimman hiljaa. Melkoista röykytystä. Se on kyllä hyvä, että nää suuri osa ojista on näköjään tyhjänä tällä hetkellä, niin sekin jo auttaa tätä reitin etenemistä aika paljon. Nokka kohti Aukipudasta ja siellä sitten käydä syömässä ja Annalan kankaallakin oli ajatus käydä. Mutta pitää nyt katsoa, lähdenkö mä itse sinne koittamaan ees vai otanko siitä sitten kotiin päin, koska siellä on taipumuksena sattua erilaisia asioita. Muuten silta varmaan numero 5. Loppu akku tuolla toiseen päästä, kun mentiin padon ylitte, niin jäi se ottamatta, niin sen ehkä voisi laskea silta numero 4, niin nyt olisi silta numero 5 ylitetty. Katsotaan, tuleeko tähän vielä 2 jäljellä. Tässä se menee just se paikallistuntemus. Pelaa iso roolia, koska näistä tieistä ei koskaan tiedä mihin ne menee. Meneekö ne läpi asti ja muuta, niin sitten joku on täällä käynyt tutkimassa, että pääsee. Oikeinkin mukavaa pätkää taas tähän saatu. Nopeasti ne meni ne kaverit taas. Ehtinyt kissaa sanoa, niin ei näy ketään. No tästä urasta nyt ei paljon muualle voi mennäkään, sehän on niinku fakta juttu. Sinänsä mitään hätää. Ja aurinko meinaa paistaa taas silmää, että ei näe mitään. Tämä pätkä on tullutkin ajettua joskus aikaisemmin, tää on ihan mukava pätkä. Hei, tämmöinen vasoliini, joka Ville... Niin, se imaisee kiinni, niin joo. Sehän kävi huikkureikä. Nyt pyss.
Huomaatteko tällä ennenkin? Mäpä laitan, kun mulla on hanskat, niin Joo. oottakaa vähän. Otetaan pois vielä. Ei sitä tarvitse kokonaan. Niin on joo. Otat sen alkupäähän varmasti. Otapa nallis. Ennenkin. No niin, tähän huoltokin tuli. Tähän kun laittaa oikeesti se hyvä musiikki, niin tästä tulee ihan hyvä. Kyrnevän rynkytyksen. Ei tämä missä kyllä haukiputaan piikkiin, kyllä tämä homma. Joo, tällä ei oo kyrnevän käteen. Varsinkaan pyhäjälkä. Niin. Siellä on taas kumi vaihdettu, niin päästään eteenpäin. Aika hyvä pohja tässä kuitenkin. Kyllä tuo Ville tuolla 300 vetää kyllä melko lailla vauhdikkaasti tää. Tuostakin on... Ai vittu! Ei siinä mitään. Perkele kun katsoin vielä, että siellä on tuommoinen saatana puu välissä. Tohon tippuu etuinen tonne väliin. Niin. Ei ollut tosta, lähti kyllä nopeasti alle. No ei siinä kun se meni tonne. Lähi kiertää tätä tästä. Pitää tuo irrottaa tuosta. Jaha. Minä en tästä aja ihan noin lujasti. Siinä oli varmaan silta numero 6. Kyllä melkoista töyssyä. Hiekalta pikkusen
kovemmalle uralle nyt, niin ehkä mukavempi ajellakin. Mun pitää alkaa kyllä, jos on tuo etupään kuntoon, niin pehmeitä hiekkaa ja patikkoa pitää alkaa reenaamaan. Tällä hetkellä niin luottamus niissä on niinku ihan 0.0, että melko hissuksia saa ajella. Sitten tää on aina tietenkin, kun tää että alkaa joka reissulla kaadut johonkin, niin kuin nytkin kaatu, niin sitten se alkaa syömään mieltä. Ei, ajelkahan varovaisesti. Joo, se hurjat lähti tosi Annalan kankaalla käymään ja minä ajan tästä nyt sitten Jäälin kautta kotiin. Mennään tosta tettireittiä ja vähän muuta mitä sattuu löytymään tässä näin. Alakylään ja sieltä Jääliin ja näin, niin oikein mukavaa pätkää. Lähdetään ajelemaan ja kuunnellaan musiikkia, niin siinä se päivä menee mukavasti. Laitetaan lopettelemaan kuitenkin nyt täältä video tähän. Kiitos kun katselit videon ja palataan seuraavilla videoilla. Se on morjens. Moottori herää, sydän lyö, polkea hiekkatien seikkailu kutsuu KTM. 690 RJ, alamaa värisee, kesä tai talvi, mitä väliä, seikkailun täällä. Tuuli kasvoja hyväilee, vapaus huuma ja soratie seikkailun johtaa. Ei esteet pysäytä matkalaista. ADVC on etsimässä uusia kokemuksia.